Moikka moi ja tervetuloa minun kanavalle. Jos oot uusi täällä, niin tervetuloa. Minä olen Maria ja teen tänne YouTubeen kaikenlaista kauneussisältöä. Ja nyt kun on syksy, niin nyt unboxataan joulukalentereita ja keskitytään aika pitkälti joulukalenterien unboxausvideoihin. Perinteisen tapaan minun blogista löydät listan kaikista kosmetiikkajoulukalentereista, jotka on Suomeen saatavilla. Linkkailen sen tonne videon kuvaukseen, eli sieltä löytyy, niin sieltä voi käydä sitten katsomassa hintajärjestyksessä perinteiseen tapaan kaikki kosmetiikkajoulukalenterit, mitä on myynnissä. Koska meillä on nytten vuoden ensimmäinen joulukalenterivideo, niin joulukalenteritoiveita saa esittää. Otan oikein mielelläni vastaan toiveita, mitä joulukalentereita haluatte, että unboxataan täällä. Budjetti on tietysti rajallinen, eli ihan kaikkea en varmaan voi toteuttaa, mutta olisi tosi ihana kuulla, että mitä kalentereita nimenomaan sinä haluaisit nähdä täällä unboxattavan minun kanavalla. Minua voit totta kai myös seurata Instagramissa ja TikTokissa. TikTokkiin tulee sitten semmoiset pikaversiot joulukalentereista pikkasen aina myöhemmin, YouTubeen tulee aina ensin. Ja sitten Instagramista löytyy vähän muuta minun elämää ja semmoista behind the scenes matskua. Joten jos sellainen sisältö kiinnostaa, niin sielläkin saa totta kai myös sitten seurata. Ja jos et ole jo tilaaja, niin ihmeessä tilaa minun YouTube-kanavaa, niin pysyt sitten aina mukana, kun uutta joulukalenteri-unboxausvideota julkaistaan. Ja tänäkin vuonna meidän joulukalenterikausi aloitetaan sellaisella kalenterilla, mitä en ole aikaisemmin aukaissut. Ja kuten tietysti videon otsikostakin tiedät, niin kyseessä on Beauty Bayn joulukalenteri. Ja siis tää on varmasti yksi painavimmista joulukalentereista, mitä minä olen koskaan unboxannut, koska tämä painaa aivan hirveästi. Ja minulla on semmoinen fiilis, että tämä painaa enemmän kuin Look Fantasticin joulukalenterit aikaisempina vuosina, koska tämä on todella painava. Ja tässä on ihana tämmöinen kultainen yksityiskohta, joten totta kai sitten myös meikki on tehty tätä kalenteria ajatellen. Eli mulla on tänään tämmöistä kimaltavaa kultaista luomiväriä, niin sitten me matchataan tähän kalenteriin. Kalenterin arvon luvataan olevan noin 500 €. Se on punnista käännetty, joten sen takia se on semmoinen noin arvio. Ja tämän kalenterin sai tilattua hintaan 152 € ja siihen ei tullut mitään postikuluja päälle ja tämä tuli ihan supernopeasti. Minun mielestä me tilasin tämän suunnilleen niin kuin perjantaina ja sitten se oli jo maanantaina, eli se tuli ihan supernopeasti. Ja kalenterissa luvataan olevan 27 tuotetta, joista 23 on täyskokoisia, mikä kuulostaa ihan todella huikealta. Ja sitten niistä ne 4 on semmoista minikokoista tuotetta. Okei, toki semmoiset matkakokoiset joskus niin kuin lasketaan täysikokoiseksi, joten katsotaan sitten tarkemmin, kun unboxataan, että pitääkö se 23 täyskokoista ihan oikeasti paikkansa. Ja tässä on tosissaan monelta eri brändillä tuotteita. Täällä luvataan olevan meikkejä, ihonhoitoa, vartalonhoitoa ja hiustenhoitoa. Ja minä ainakin itse Henkko tykkään kaikista eniten tämmöisistä kalentereista, missä on montaa eri brändiä. Tietyt niin meikkibrändit on ihan jees, jos se on vain yhtä brändiä, mutta yleensä tykkään, että kalenterista tulee monen eri brändin tuotteita, koska pääsee tutustumaan sellaisiin brändeihin, joita ennen kokeilu, joten senkin takia minä tykkään tosi paljon kosmetiikka-joulukalentereista. Tätä kalenteria saa tilattua siis Beauty Bayn omasta verkkokaupasta eikä mistään muualta, ja linkkaan ton kalenterin tonne videon kuvaukseen, niin sieltä löytyy sitten myös, että mistä tätä kalenteria saa, ja ainakin vielä nyt videon kuvaushetkellä sitä on vielä myynnissä. Mutta minä veikkaan, että tämä ei kestä kauhean kauan. Tämä on niinku ihan hiljattain julkaistu, joten voi olla, että menee aika nopsaan. Kurkataan sitten vähän tarkemmin. Eli tämä on itse asiassa, tämä näyttää, että tämä niinku kuuluisi olla näin, tämän kalenterin. Mutta sitten täällä on minun mielestä niinku 2 tämmöistä isompaa luukkua. Liutellaan tästä tämä panta pois. Ja tosissaan täällä on niin 2 tämmöistä isoa laatikkoa. Ja täällä on sitten luukut. Täällä on näköjään, nämä on sekaisin nämä luukut, eli ei ole samassa laatikossa niin kuin järjestyksessä, vaan aina joutuu vähän etsimään oikeaa luukkua. Ja tää on niin painava, että tätä on vaikea pitää yhdellä kädellä, mutta siis käytännössä tältä näyttää. Mutta mennään sitten unboxaamaan vihdoin tämä kalenteri. Eli tässä vaiheessa, jos et halua tietää, mitä kalenteri sisältää, niin kannattaa klikkailla videosta pois. Videoonhan voi sitten totta kai palata siinä vaiheessa, jos tämän kalenterin on itselleen ostanut ja haluaa käydä aina vaikka luukku kerrallaan katsomassa, että mitä kalenterista löytyy. Luukku numero 1, kultainen pakkaus ja tämmöinen pitkän muotoinen. Täältä tulee Huda Beautylta
ripsiväri, ihan mahtavaa. Hei, vitsi miten vahva aloitus. Tässä on tämmönen ripsiharja, missä on 2 eri vähän niin kuin erinäköistä harjaa silleen, että kun sen kääntää. Ja tässä sanotaan, että tämä on yhdellä niin kuin dippauksella saa todella näyttävät ripset ja ihan mahtavaa, testaan todella mielelläni. Tää ei ole vedenkestävä, eli ihan tämmönen tavallinen. Tää on Huda Beauty One Coat Wow Extra Volumizing and Lifting Mascara, eli tämmöinen ripsiä nostava ja tuuheuttava ripsiväri. Ihan mahtavaa, mä oon ihan superinnoissani. Tää oli aika vahva aloitus, vai mitä oot mieltä? Sitten luukku 2. Ja täältä tulee Anastasian Brow Freeze. Okei, edelleenkin todella vahva aloitus, koska tulee vielä tämmönen aivan loistava. Tää on siis kulmakarvoille tarkoitettu geeli, millä saa todella hyvin nostettua niin kuin kulmat. Mulla on itse asiassa ollut tää aikaisemmin ja tykkään tästä tosi paljon, joten ihan mahtavaa. Okei, me on todella vaikuttunut tällä hetkellä. Sitten luukku 3. Ja täältä tulee Tir. Tää on Water Glow Tint. Eli olisikohan tää niin kuin poskipunaan tarkoitettu. Hydrating and Glow Lasting Waterism Glow Tint. Nyt jos joku osaa kertoa mikä tää on, koska tää näyttää joo kyllä, näyttäisi olevan huulituote. Kyllä, eli siis tämmönen niin kuin huuliväri, huulitint, eli voi olla aika semmonen niin kuin aika läpikuultava, ei ole välttämättä hirveän pigmenttinen, mutta tämmönen aika aika perussävy, joten ihan hyvältä vaikuttaa. Ja tää sävy on Mauve Rose. Yes, jälleen kerran erittäin hyvä. Sitten luukku 4, tämmönen aika iso tää pakkaus. Ja täältä tulee Philip Kinslin Elastistyler 5-in-1 Treatment. Ja siis tätä on tullut joulukalenterissa tosi paljon semmoisena matkakokoisena. Ja nyt se on niinku täyskokoisena täällä. Ja tää tosissaan laitetaan pyyhekuiviin hiuksiin pesun jälkeen. Ja sitten voi esimerkiksi föönata ne tai muotoilla. Eli tää on semmoinen vähän niinku multitaskerissa lukeekin, että tää niin voi käyttää monella eri tavalla. Ja tää ei todellakaan ole ilmainen tuote, joten tää vaikuttaa ihan super hyvältä jälleen kerran. Ja siis niinku 3 meikkituotetta ja nyt ollaan niinku 4. luukussa menossa, joten tykkään. Tää on vaikuttanut ihan superhyvältä. Ja nyt meillä on jättimäinen luukku täällä. Luukku 5. Okei, Spectrumilta niin kuin 4 siveltimen setti. Minä on sanaton, koska siis niinku 5. luukusta tulee niin kuin sivellin setti, eikä viimeisestä luukusta, vaan 5. luukusta. Niin mitä ihmettä oikeesti? Miten tämä kalenteri on niin kuin nyt jo näin hyvä? Minä on niin kuin mind blown. Ja minä olen siis niin pitkään halunnut testata Spectrumin siveltimiä. Mulla ei ole niitä, koska mulla on todella paljon siveltimiä ja minä oikeasti tarvii uusia siveltimiä, jonka takia minä en ole niin kuin ostanut siveltimiä vuosikausiin. Mutta ainahan minusta on ihanaa, kun kalenterissa tulee siveltimiä. Ja nyt minä pääsin testaamaan Spectrumin siveltimiä, koska minä en ole ennen kokeillut niitä. Ja niitä on todella paljon kehuttu. Mahtavaa, aivan mahtavaa. Sitten luukku 6. Ja täältä tulee The Inkilistin Omega Water Cream. Eli kosteusvoide ja täysikokoinen jälleen kerran. Tässä on 50 milliä. Ja tää on siis semmonen erittäin kosteuttava voide. Ja minä niin tykkään, että tulee kosteuttava voide. Ei pelkästään rasvottuville iholle tarkoitettuja ja ei pelkästään niitä AHA ja BHA-happoja, vaan ihan rehellinen kosteusvoide, joten minä olen tästäkin ihan super tyytyväinen. Minun iho tarvii aina lisäkosteutusta. Sitten luukku 7 on tämmönen vähän pienempi luukku. Ja täältä tulee perinteinen Brazilian Bam Bam Cream, mitä on viime vuosina tullut joulukalentereista todella usein. Ja tää on tämmönen makkakokoinen. Ja tää on semmonen, minkä tuoksusta mie en itse hirveästi välitä, joten me tiedän, että tää lähtee eteenpäin. Mutta mie en ole yhtään pahoilla, niin nyt ollaan niinku 7. luukussa menossa. Ja tähän asti kaikki tuotteet on ollut semmosia, mistä mä oon ihan tosi paljon tykännyt. Että aina pitää muistaa joulukalentereita tilatessa, että sieltä voi tulla sellaisia tuotteita, jotka ei ole ehkä just niitä, mistä itse tykkää. Mutta mä tiedän siis, että tosi moni tykkää tästä ja tää on tosi hyvä tuote, mutta tää ei ole vaan minulle. Sitten luukku 8. Ja täällä on Miel Rosemary Mint Scalp Hair Strengthening
Oil. Eli siis tämmönen rosmariiniöljy hiuspohjalle, mikä vahvistaa hiusten kasvua. Ja tääkin on taas semmonen tuote, mitä mä oon tosi pitkään halunnut testata. Ja nyt mä pääsen sitä kokeilemaan. Tää ei hirveästi tästä läpituoksu. Tää oli pakattu erillisen pussin. Siitä jälleen kerran pisteet, koska jos se olisi vuotanut, niin sit se ei olisi vuotanut tonne koko kalenteriin. Ja pitäisikö meidän ihan pikkasen tuoksuttaa, koska minä yleensä tykkään yrttisistä tuoksuista. Todella vahva rosmariinin tuoksu, mutta hyvällä tavalla. Hyvä tuoksu, yes. Joten tätä minä haluan ehdottomasti kokeilla. Nyt varsinkin talvella. Mulla lähti viime kesänä ihan hirveästi hiuksia, joten minä toivon, että tämä nyt tuo apua siihen, kun minun hiukset kasvaa pikkuhiljaa takaisin. Todennäköisesti minun hiuksissa oli vaan siis joku tämmöinen kausi, ilmeisesti 7 vuoden välein suunnilleen hiukset niin kuin jotenkin uusiutuu. Mulle tulee ihan hirveästi tällä hetkellä uutta hiusta, joten tämä varmasti auttaa siinä, että ne pääsee sieltä vahvana kasvamaan. Jälleen kerran aivan loistava tuote. Sitten luukku 9. Tämä on aika kevyt. Ja täältä tulee Starphrase Hydrostar Patches Salicylic Acid, eli siis tämmöisiä finnilaastareita, mitkä on tähden muotoisia. Tämmöisiä söpöjä, pieniä sinisiä tähtiä. Eli näiden tarkoitushan on se, että ne laitetaan yön yli finnin päälle ja sitten sen yön aikana tavallaan tyhjentää sen finnin. Minulla on joillakin brändeillä enemmänkin ehkä mennyt pahemmaksi se, koska se on tulehtunut, joten mielenkiinnolla kokeilen, että tuleeko näiden kanssa sama vai onko se vaan niin kuin ollut jostain tietystä tuotteesta kiinni. Näissä on siis salisyylihappoa ja sitten nämä tämmöisiä hydrokolloidilaastareita, joten voi olla, että nämä ei ehkä ärsytä niin paljon minun ihoa. Sitten luukku 10. Ja täältä tulee Madagascar Centella Light Cleansing Oil, eli siis puhdistusöljy. Minä rakastan puhdistusöljyä. Minä käytän aina kaksoispuhdistuksessa ensin öljyputsarin ja sitten tavallisen putsarin, joten jes, tämä on jälleen kerran oikein mielenkiintoinen tuote. Tässä on 30 ml, eli tämä on selvästikin semmonen niin kuin matkakokoinen. Mutta ihan super mielenkiinnolla kokeilen. Jälleen kerran, siis onko mulla tähän mennessä, tämä on 10-luku, on tähän mennessä tullut yksi tuote, mikä ei ole ehkä ollut silleen niin kuin ihan just minulle, mutta tähän mennessä ihan todella hyvä sisältö. Me sanotaan varmaan jokaisen luukun jälkeen, mutta minä olen ihan tosissaan sitä mieltä. Ihan mahtava kalenteri. Sitten luukku 11 ja täältä tulee Anuan 10 plus niasiiniamidi seerumi ja sitten tässä on TXA4 myöskin. Minä en tiedä itse mitä se on mulle nyt aika uusi, mutta täällä lukee, että siis B12-vitamiinia, mikä on siis se niasiiniamidi. Ja niasiiniamidihan on ainesosana semmoinen, että se tasoittaa ihoa, sitä ihon sävyä, pienentää ihohuokosta tai siis voi tehdä ihohuokosta pienemmän tuntuiset. Ja se on myös semmoinen aika hyvin siedetty ainesosa. Se myös niin kuin yleensä vahvistaa sitä ihoa. Minulle tulee joistain niasiiniamidituotteista, minä koen, että minun iho ärtyy niistä, vaikka se pitäisi olla todella hyvin siedetty. Mutta jälleen kerran todella hyvä ajankohtainen tuote täysikokoisena, en valita. Sitten luukku 12 ja se on jälleen tämmöinen aika iso luukku. Oi, tää tuoksuu hyvälle. Ihana tuoksu. Mikä tää on? Beauty Works Pearl Nourishin Argan Oil Mask. Onks tää nyt niinku hiuksille? Kyllä, hiusnaamio. Ja siis tää tuoksuu niin hyvälle. Aivan ihana. Ihan tosi hyvän tuoksunen. Beauty Works Professional itse asiassa on vielä tää. Ja tää on semmonen, mikä laitan 10 minuutiksi hiuksiin ja se antaa niille kiiltoa ja parantaa niiden tekstuuria. Ja siinä on erittäin ravitseva argan öljyä ja keratiinia ja maitoproteiinia. Ja tää tuoksuu niin hyvälle ja ehdottomasti haluan kokeilla ja minä tykkään tosi paljon hiusnaamioista. Joten jälleen kerran aivan loistava tuote ja tää on ihan valtavan kokoinen, 250 milliä, joten tästä kyllä todellakin riittää pitkäksi aikaa. Sitten luukku 13. Ja täältä tulee Supercoopin Glow Screen, eli siis aurinkosuojavoide SPF 30. Tässä on 20 milliä, eli tämä on varmaan myös niitä pienempiä tuotteita, mutta jälleen kerran aivan loistava tuote. Ja viimekin vuonna tuli noista joulukalentereista näitä aurinkosuojavoiteita, mistä olin tietysti tänä kesänä sitten ihan todella kiitollinen, koska niitä kyllä sitten aina tarvitsee. Me ei ehkä täällä niin kuin Pohjoismaissa niin paljon tarvita niitä talvella, koska ei ole aurinkoa, mutta aurinkosuojavoiteet, minä kyllä tykkään aina kun niitä tulee. Ja tää Supercoop on semmonen, mitä olen halunnut pitempään testata. Minun mielestä ehkä viime vuonna tuli jostain kalenterista, mutta en muista arvoinko minä sen kalenterin eteenpäin vai
jäikö se mulle, koska minä en ole ainakaan testannut sitä tuotetta, joten todennäköisesti minä olen sen sitten laittanut eteenpäin. Sitten luukku 14, joka valitettavasti meinasi unohtua välistä, joten jouduin kuvaamaan sen vielä kaiken lopuksi, mutta se on nyt täällä oikealla kohdalla. Eli luukku 14, täällä on Brow Serum Amplifying ja Baby Brow brändiltä. Eli siis kulmakarvaseerumi, jolla saa kasvatettua sitten itselleen lisää kulmakarvoja. Ja laitetaan iltaisin iholle ja se sitten tuuheuttaa kulmakarvoja. En tiedä, onko mulle ehkä ihan niin kuin se tarpeellisin tuote, mutta täysikokoinen kulmakarvaseerumi. Sitten luukku 15, jälleen kerran erittäin iso luukku. Ja täältä tulee XMONDO Super Gloss Ultra Frizz Defense Spray. Eli tämä on hiuksille. Eli jos on semmoiset pörröiset hiukset, niin tämä on semmoinen, että tämä suihkutetaan puhtaisiin, pyhekuiviin hiuksiin. Ja niihin tämä antaa niinku kiiltoa ja sitten silottaa hiuksia. Ja sitten sen jälkeen, kun se on suihkutettu sinne pyhekuiviin hiuksiin, niin sitten joko föönillä tai sitten ihan tämmöisellä suoristusraudalla. Niin tämä on ilmeisesti semmoinen, mikä sitten erittäin hyvin silottaa hiuksia. Tämä on myös vegaaninen ja sopii värjätyille hiuksille. Mie en tiedä, onko tämä minulle ehkä niin tarpeellinen. Mulla on aika suorat hiukset, mutta ne on kyllä vähän ehkä tältä latvosta tällä hetkellä aika pörrösetkin. Joten en ole ihan varma, onko tämä välttämättä minun hiuksille se paras, mutta totta kai jos on kiharat hiukset ja haluaa niistä suorat, niin tämmöinen on varmasti ihan tosi hyvä. Tai jos on muuten vaan pörröset hiukset, niin vaikuttaa silleen mielenkiintoiselta tuotteelta, mutta ehkä ei ole ihan niin kuin välttämättä minun hiuksille just se paras mahdollinen. Sitten luukku 16. Hei, ihan mahtavaa! Täältä tulee siis Nimian, eli se Snikki Tutorialsin oman brändin huulivoide. Ja siis minä en ole testannut sieltä mitään, joten ihan mahtavaa päästä kokeilemaan ja ihan mahtavaa, että semmoinen on täällä kalenterissa. Tää on varmaan ihan väritön. 247365 huulivoide. Ihan mahtavaa. Minä niin mielelläni kokeilen tätä ja testaan. Ja siis en tiedä, voiko tämän paremmaksi enää joulukalenteri mennä. Minun vähän epäilyttää nyt, että kun minä aukaisen tämän jälkeen jonkun toisen joulukalenterin, niin onko se ihan plää? Tuntuuko se tämän jälkeen, tuntuuko mikään enää miltään tämän jälkeen? Sitten luukku 17. Ja täältä tulee Glow for It Lash Serum, eli siis ripsiseerumi. Ja ripsiseerumeita on tullut aikaisemmistakin joulukalentereista, mutta ne vaan jää mulla jostain syystä käyttämättä. Mie luulen, että se yksi syy on se, että mie en vaan saa itteeni käyttämään jotain tuotetta niin säännöllisesti, että mie näkisin siitä hirveästi silleen mitään hyötyä. Joten mulla nämä jää monesti käyttämättä. Minun mielestä se on tuotteena siis tosi hyvä, mutta mie vaan on huomannut, että ne ei vaan tuu minun semmoiseen arkirutiiniin käyttöön. Sitten luukku 18. Jälleen tämmönen pitkulainen luukku. Ja täältä tulee MACin Lip Pencil, ja tää on siis huultenrajauskynä, ja tää on sävyssä Cork, mikä näyttää aika ruskealta. Ja ei ehkä tässä samassa sävyssä, mutta joku toinenkin tämmönen ruskea rajauskynä on tullut. Ja mie en siis käytä yleensä ruskeita huulipunia, joten tää nyt todennäköisesti. Tää oli nyt mulle ehkä eka semmonen tuote, ihan ei ehkä ihan hirveästi vakuuttanut. Et jos olisi ollut jonkun toisen sävyinen, niin sitten olisi ollut ihan jees. Mutta mie en lähtökohtaisesti käytä tämän sävyisiä huulituotteita, joten se mie että tää lähtee ainakin eteenpäin. Sitten luukku 19, ja tää on jälleen kerran todella painava luukku. Ja täältä tulee Neomin Perfect Night Sleep Scented Candle. Ja siis Neomilla on ihanan tuoksuisia tuotteita. Mulla on itse asiassa jostain Look Fantasticin joulukalenterista tuli joskus Neomin kynttilä, ja se on vieläkin minun vessassa, koska se on vaan myös niin hyvän tuoksunen. Ja tääkin tuoksuu aivan ihanalle. Wow. Tässä on semmoinen tosi yrttinen tuoksu, eli jos ei tykkää yrttisistä tuoksuista, niin sitä ei ehkä oo, mutta siis minun mielestä on aivan ihana. Tässä on varmaan jotain laventelia, kamomillaa ja patchoulia. Aivan ihana. Tykkään tosi paljon. Toki tämmöiset sisustustuotteet ehkä jakaa vähän mielipiteitä, mutta minä kyllä tykkäsin tästä. Tää oli hyvän tuoksunen. Sitten luukku 20. Ja täältä tulee Beauty Bayn oma
oma brändi Chamomile Oud Lipid Cleansing Balm. Eli nyt on niin kuin puhdistusbalmi ja jälleen kerran yksi minun suosikkituotteista, koska minä tykkään puhdistusbalmeista ihan tosi paljon. Joo, ehdottomasti haluan kokeilla. Tää on siis keltaista, ei tuoksu oikein millekään. Ja tää on aika näppärän kokonen, koska tää on 50 ml, niin tää on varmaan aika näppärä ottaa myös matkalle mukaan. Jälleen kerran aivan loistava tuote, tykkään. Sitten luukku 21, aletaan lähestyä näitä viimeisiä luukkuja. Ja täältä tulee... Tääkin tuoksuu hyvälle. Vitamin C and Caffeine Facial Cleansing Bar, eli siis kasvosaippua. Ja tässä on C-vitamiinia, kofeiinia ja sitruunahappoa. Ja tässä on tämä energiaa ja kirkastaa ihoa. Mie veikkaan, että tämä on minulle liian kuivattava, koska minulla on erittäin herkkä iho sille, että jos käyttää kuivattavia pesuaineita. Ja yleensä saippuat on ehkä silleen minun iholle liian kuivattavia. Vaikea sanoa tietysti ennen kuin on kokeillut, ei pidä tuomita ennen kuin on testannut. Mutta joo, mutta täysikokoinen tuote ja tämä on myös vegaaninen ja cruelty free ja tämä on valmistettu Englannissa. Sitten luukku 22. Ja täältä tulee myös Beauty Bayn oma Lip Plump, tämmönen niin kuin huulikiilto, kyllä. Antaa niin kuin pulleutta ja kiiltoa huulille ja kosteutta. Eli tämmönen hyaluronihappoa sisältävä huulikiilto ilmeisesti, mutta tämäkin taitaa olla niin kuin sävyytön, et ei ole mitään sävyä tässä. Tykkään, ei valitettavaa. Sitten luukku 23. Ja nyt meillä taitaa olla ensimmäinen tuplaluukku, eli kuten Eltaria sanoisi, tuplakupla, double bubble. Ja täällä on siis, mitä nämä on? Blush, Coppa Cool and Cowlick. Mikä tää on tää brändi? Made by Mitchell. Okei, nyt on niinku pakko myöntää, että oli todella pihalla, että tää on Made by Mitchellin brändi, jos minulta nyt tietysti heti tunnistaa se tästä ulkoasusta. Mutta tämä on siis nestemäinen poskipuna ja täällä on niinku varjostussävy ja sitten tämmönen niinku, poskipunasävy. Tää on siis Cowlick ja tää on Coppa Cool. Ja jos me niin kun ymmärsin oikein, niin tää on ehkä vähän semmonen hehkuva sävy, koska ainakin jos se on saman värinen kuin toi kuviointi tässä. Kyllä. Tää on tämmönen erittäin kuparinen sävy, joten en tiedä poskipunaksi, mutta esim. Luomilla voisi ehkä mennä ihan hyvin, koska on tommonen kiiltävä kuparinen sävy, ainakaan miu ihon sävylle ei ehkä ihan paras. Tää on todella kirkas pinkki, joten tää on varmaan aika kiva. Mutta siis tuplaluukku. Luukusta 23 meillä on vielä 2 luukkua jäljellä. Sitten luukku 24. Ja täältä tulee Dr. Chart Kikapair Tiger Grass Color Correcting Treatment. Eli tämmönen niin kuin ärsyyntyneelle iholle sitä punaisuutta niin kuin rauhoittava, onkohan tää niin kuin naamio, voide. Tää on niin kuin voide. Tää lukee Color Correcting Cream, eli periaatteessa niin kuin CC-voide. Tää on siis vihreätä sävyltään. Tässä sanotaan, että levitä kasvoille ja niin kuin tavallaan levitä hellävaraisesti, kunnes vihreä voide muuttuu peikeksi. Eli siinä on siis sävy. Nyt kuulostaa niin mielenkiintoiselta, että tämä täytyy ehdottomasti kokeilla. Eli jos on ihossa niin kuin punaisuutta, niin tämä ilmeisesti nyt niin kuin neutraloi sitä. Mahtavaa, mutta sitten tuntuu, että jos sitä ihoa pyörittelee paljon, niin mulla se ainakin rupeaa siinä yleensä punottamaan. Mutta se sitten neutraloi sen. Ja sitten meillä on kalenterin viimeinen luukku 25. Ja minua vähän jännittää, että mitähän täältä löytyy. Täälläkin on tupla 2 tuotetta. Täältä tulee Beauty Bayn High Key Volume Mascara, eli tämä on siis tämmönen minikokoinen ripsiväri. Ja sitten 9 värin luomiväripaletti. Mini Charms. Ja pitää mennä tietysti heti katsoa, että minkälainen tää on. Todella kimaltelevat sävyt ja aika värikäs niin kuin paletti joulukalenteriin. Mutta siis minä tietysti tykkään ihan tosi paljon näistä sävyistä. Aivan ihanat tommoset kimaltelevat sävyt, ihan mahtavat.
Ja itse asiassa en ole Beauty Bayn omia luomivärejä testannutkaan, joten pääsen myös sitten niitä kokeilemaan. Mutta nämä vaikuttaa tosi tämmöisiltä kimaltelevilta, aivan ihanilta. Siinä oli koko Beauty Bayn kalenteri. Mitä tykkäsit sisällöstä? Mie on ainakin todella myyty. 152 €, mutta tällä saa niin paljon täysikokoisia tuotteita, joten minun mielestä toi hinta ei loppuunsa edes ole kauhean paha, koska kaikki tämä sisältö, mitä täältä tuli, tosi monta sellaista tuotetta, mitä minä en ole koskaan testannut, mitä olen halunnut kokeilla, ja nyt me pääsen niitä kokeilemaan, niin tämä on kyllä ollut aivan loistava. Minun on edes vaikea sanoa, mitkä kaikki oli minun lempparituotteita. Ehdottomasti meikkituotteet, toi luomiväripaletti, se Hudan ripsiväri, sitten se hiuksiin laitettava se rosmariiniseerumi, siitäkin tykkäsin ihan tosi paljon. Se hiusnaamio vaikutti ihan superhyvältä. Molemmat se puhistusöljy, puhistusbalmi. Minä tykkäsin siis niinku todella paljon. Et ehkä niinku ainoat tuotteet, mitkä nyt ei ehkä mulle jää, niin oli se Bam Bam Cream ja sitten se Mäkin huultenrajauskynä, mikä ei ehkä ollut ihan minun sävyinen. Joten minä olin ihan todella yllättynyt, kuinka loistava toi sisältö on. Tänäkin vuonna rakentelen sitten semmoisen oman kalenterin tuohon viime vuoden Look Fantasticin kalenteripohjaan, joten kannattaa seurailla minun kanavia, että minne se sitten tulee arvontaan. Sinne tulee muun muassa tämmöisiä tuotteita, mitkä lähtee eteenpäin, mitä minä itse käytän näistä kalentereista, plus mulla on sitten myös lisää tuotteita, jotka on niin kuin lähdössä eteenpäin, joita on saanut vaikka PR-näytteenä, jotka ei ole tullut käyttöön, tai jotka on tullut vaikka aikaisemmista joulukalentereista. Joten kannattaa ihmeessä pysyä kuulolla, kannattaa tilata minun kanavaa, seurailla TikTokissa ja Instagramissa, jos kiinnostaa. Ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!